No niin, ja oikein hyvää iltaa ja tervetuloa taas koikatsaukseen. Ja tosiaan meikäläinenkin on palannut lomilta niin sanotusti. Eli olin tosiaan ää, Tampereella, Hämeenlinnassa ja Helsingissä käymässä tuossa eilen. Ja no ihan hyvä päivä valitsin, koska kontentti mitä tuli, niin oli kyllä niin heikkoa, että tuskin olisi videota siitä eilen tehnyt. Ja tota, oli kyllä siis kiva, meikäläisen kreikkalaiset kaverit siis Tuota, Kreikasta oli tullut Suomeen ja tota, niitä käytiin sitten isolla kaveripukkella moikkaamassa ja käytiin vähän keilaamassa ja syömässä ja viettämässä iltaa ja kaikkea muuta tämmöistä kivaa, joten oli ihan niinku mukavaa pieni, pieni nopea irtautuminen tästä FIFAN maailmasta. Mutta nyt ollaan taas täällä ja onko meillä tänään mitään kontsaa täällä näin? Joo, vois hän kivaa. Täällä on Elena Julve joka on tyylin ollut aikaisemminkin mutta muuten oli aikaisemmin. Mä en huomannut, että silloin ekalla eka, kun mä katsoin noita objektiveita, niin se ei ole uusi. Ja tänne tuli eilen vissi siis joku uusi Squad Foundation bonus, mikä nyt on niin jo I guess. Ää, sitten tuli, olisikohan se ollut, olikohan se nämä, mitkä tuli uusi, mutta sillä ei ole mitään välillä Squad Foundation pelaajalle ei tee niin kuin maidään. Ja, mutta joo, näin katsotaan, onko täällä uusia evoluutioita tänään mahdollisesti. Toivottavasti olisi! Meikäläinen syttyis kyllä hyvin paljon. Ää... Hetkon, eikö se nyt eilen vain yksi? Kun on 13 days. Ne, ne vaan niinku lisäs tänään niinku tänne toisen tämmöisen Foundations Evolution. Ja näilläkään ei niin <laughs> niinku mitään. Näillä on oikein okay, mulle yhtään Foundations-pelaaja tietenkään. Mutta nämä boostit mitä nää saa, niin ei ne kyllä siltikään niinku nämäkään niin kuin auta yhtään, valitettavasti. Ja niinku mä en vaan niin kuin tiedä mikä tämän idea on, ja siihen päälle vielä, että joutuu pelaamaan hälyttämättä monta peliä noissa, niin... 0-5! 0-5! Mutta... Niin tosiaan, se piti mainita vielä, että miksei VL-palkintovideota on tullut. No, se johtuu ihan siitä, että mä tosiaan sitten sen ekon vl ja sitten kuvasin sen, ne palkinnot siinä tavallisesti. Ja mun idea oli, että mä tekisin siitä semmoisen highlight-kompilaation, koska se oli oikeasti aika hauska vielä. Siis meikäläisellä oli niin huikun tämä peli kuin ollaan ja voi. Ja mua hyökmettää niin paljon, siis mä en tiennyt, että ne vodit ei jää sinne katottaviksi automaattisesti. Mä oon aina vaan olettanut, koska no, kaikki twitch kanavat mä katon, niin ne vodit on aina katottavissa siihen jälkikäteen. Eli mä ajattelin, että mä oisin ottanut sieltä ne paikahamat klipit, mitä siellä oli. Mutta vodi oli kadonnut, sitä ei ollut siellä ollenkaan. Joten mä menetin kaiken, kaiken matsku, mitä siinä tuli pelattua. Eli pelkästään, nyt kun oli paikalla, niin pääsin näkemään, mitä siellä tapahtui. Ja niin, se sitten niinku käytännössä pilasi se video, mutta <coughs> eipä siinä kukaan oikeastaan missä sitä loppujen lopuksi kauhean paljon, mutta vitsi, se olisi, ollut, se olisi, ollut, niin hauska video, jos mä olisin saanut ne kaikki klipit sieltä talteen. Meni niin, kuin niin jumiin, niin jumi meni siinä VLS, että ei mitään ideaa. Mutta täällä on Premium Gold Premium Mixed Players paketti, SPC näköjään kammottavia paketteja, mutta aina kannattaa kokeilla. Totviuppia löytyy. Ja, ja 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 onko meillä täällä tänään mitään uutta? No onhan meillä täällä Giovanni Di Lorenzo, taas yksi CGA pelaaja ja right back pelipaikkaa ja 183 senttinen. Ja näytetään skillit kolmen tähän weak food. Ja statsit on aika maukkaan näköiset, että sanois sanoisi ihan kivalta näyttää omasta mielestä. Hyvä pace. Shooting. Ei oikeastaan mitään väliä, mutta ihan ok. Passing. Voisi olla pökempikin, mutta voisi olla huonompikin. Dribbling. Dilogansa on vähän kankevan puolen pelailu aina, mutta nämä statsit on kuitenkin ihan jees. Nyt mä aivastan en aivastakaan, koska mä mainitsin, että mä aivastan, niin se aivastus hävis. Uh, get bamboozled mun nenä. Defending, aivan älyttömän hyvän näköinen laitopakille ja physical myöskin sitten sitä pakempi vielä tuohon päälle. Hyvät stamina, hyvät jumping, strength, aggressionit. Ja jos mä oikein muistan, että Diloganso siis on aika tota semmonen vahva rakenteinen tota in-game, mä tekin muistelisin näin. Et senkin puolesta sitten on semmonen jukeva omaan päähän ainakin. Uh, Whipped Pass, Uh, intercept, Jockey, Rapid, First Touch ja Relentless. Tosi hyvät playstylit laitopakille. Ja gooleissa on Atkin Wingback plussa, Wingback plussa ja Guide Midina on sitten Wide Playmaker. Hmm, mielenkiintoista. Siis tääkin ois, right back, se semmonen mitä on vähän ettisi mun jengiin. Kolme squadia on ehkä vähän pelottavan näköinen. Katsotaan mitä vaatii. 84. 84. Ja neljä, Okei, ei kyllä loppujen lopuksi mikään älyttömän paha. Mun mielestä nämä 800 ei kuitenkaan sitä kahta tonnia enempää maksa, eli tämä on suunnilleen semmonen 70 tonnin SBC suunnilleen. Totvi tietenkin vähän enemmän maksaa, jos sen joutuu ostamaan, mutta ei nyt mitenkään maailman, maailman pahin kuitenkaan. Joten pitää miettiä, että tulisiko tämä tehtyä, koska tuohon oma jengiin tämä menisi ja oikeita laitopakkeja hyvää mulla ei tällä hetkellä ole, joten pitää katsoa, pitää katsoa. Mutta siinä taisi olla meidän tämän päivän kontentti tällä pelin puolella, kyllä. Joten käyn katsomassa, mitä vielä jengi on Dilogansosta. Ja mä olen kyllä hyvin yllättynyt, jos on enemmän dislikeja kuin tykkäyksiä, koska mun mielestä toi näyttää kuitenkin aika jeesiltä. Joten. Uh, Giovanni 254 tykkäystä, 52 dislikeja, eli hyvin tykätty SPC. Ja mä sanoin, että tämä on suunnilleen 70 tonnia SBC, niin aika lähellä olin kyllä omissa veikkauksissa 72 tonni 650 kolikkoa. Joten olisiko tämä näin paljon marketissa, jos tämä olisi niinku niin ei todennäköisesti. Luulisin, väittäisin, että se ei olisi niinku 72 tonnia. Mutta kuitenkin 84 pelkästään, tämä pystyy tekemään, niin se ei kauhean paha ole. Et jos on niinku pelon paljon VL ja paljon kaikkea muutakin kuin paketteja niin todennäköisesti sieltä SPC Stokakestakin saattaa, että 84 löytyy. Ja kun ne ei muutakaan niin kauhean vaikeaa paketeista saada, niin hyvin, hyvin oleva pelaaja kuitenkin loppujen lopuksi. Ja mini release tullut näköjään myöskin, joten katsotaan nyt sitten nämä tästä näin päälle. Ja hei, tuli tästä jokin Minasta mieleen. Siis maailman, siis maailman siistein futis stori tälle päivälle. Kuka muistaa Kostas Manolasin? Kyllä, se Manolas, jolla oli 18 shooting Fifassa aikoinaan, niin se pelasi tänään ensimmäisen pelinsä sen lapsuuden klubille, mikä se on, Pannaxiakos, joku, en muista mikä sen koko nimi on, se joukkueen. Ja ei pelaa missään maailman isoimmassa divisionassa, kyllä Kreikassa, mutta kuitenkin Manolas. Topperi, milloin FIFA on 18 shooting, se pelasi kentällä 34 minuuttia ja teki viisi maalia ja yhden syötön. <laughs> kuinka alfa juttu ja ihan oikeasti. Kuinka, kuinka, kova juttu. Onko ehkä vähän oli liian kova tasoinen kyllä sinnekin, mutta niinku topperina ja se vielä, että sillä oli 18 shooting aikoina FIFassa, niin se kyllä niinku kuvastaa sitä, kuinka, niinku, kuinka siisti juttu toi oli. Ja siis sehän on tosi hörmi, että Manolasin lappua ei tässä pelissä ole, koska Manolashan aloitti tämän kauden tosiaan tuolla Salernitaanassa, ja sillä ei jostain syystä ollut lappua sinne, että tässä, kun tämä peli tuli, ja mä odotin, että, että se olisi semmoinen tosi kiva mielenkiintoinen pelaaja, joka tulee sitten, kun pelaajat lisätään jossain kohtaa, niin kuin Roissit ja äh, James Rodriguez ja sun muut, mitkä siirtyi tuossa kesällä. Mä en tiedä, miksi ne ollut tässä näin, mutta jostain syystä niin Manolas oli yksi pelaaja, mitä mä odottelin, että siitä olisi tosi kiva saada joku flashback -lappus taas jossain kohtaa, mutta nyt sitä ei tule, koska se ehti siirtymään pois ennen kuin EA lisäsi sen tähän peliin, niin paha mieli. Mutta, Jirmina 14 tunnin tässä kohtaa hidas ja hyvin tavalliset statsit, ei kiitos. Marcel Sabitzer. Mä toisin, taisin, tuossa joku viikko sitten mainita, että kun Sabitzer saa yhden spessulapun, niin se tulee olemaan ihan älyttömän hyvä. Ja kyllähän tämä näyttää tosi maukkaalta. CM, mikä pystyy pelaamaan CDM ja CAMia, ja aivan loistavat startsit, joka puolella, nakkaa kuin Shadowin. Niin onko tässä. Oh, ei saakeli. Veikalo on hypissyt tästä pelistä koko ajan jotain täällä Footbinin puolella ja sitten mä olen vaihtaa teidän näkymään tänne Footbiniin. Voi saakeli. Miten näin voi käydä? Öö, Okei. Okay. Pahoittelen. Mutta tosiaan. Dilogenzo Joo, tykätty tosi paljon. Äh, oikein, että kuulitte. otetaan kaikki pelaajat tänne näin. Mitä me pitää katsoa? Sabitsek ensimmäisenä täällä. Mina oli huono. Sabitsek joka tapauksessa aivan loistavan näköinen. Ottaisin oikein mielelläni niin oma jengiin. Ja joo, Sabitsek siinä. Martens van Leeg. 85 pace, 88 shooting, 88 passing, 92 dribbling. Yeah, aika maukkaan näköinen lappu kyllä Mä en kyllä tiedä miten tää linkkaa kukaan jengi, mutta muuten tosi kiva näköinen. 93 Pace, 94 Shooting, 82 siis Passing, 92 Dribbling. Nice. Voisi olla kyllä kova, mutta mä en, mä en vaan tiedä miten nää pitäisi linkkaa, mutta silti. Nice, silti. Iago Aspas, ai että, meikäläisen Goat, siis mun suosikki jengi Laliikassa on aina ollut Shelta Vigo. Ja Iago Aspas on kyllä siis niin one man club kuin voi olla okei, se kävi Liverpoolissa koittaa joskus noikana, mutta käytännössä se on pelannut joku 20 vuotta jo niin Zelta Viigossa, niin voi puhua, että yhdessä klubissa pelkästään pelannut. Mutta huikean näköiset statsit, 86 pace, 90 shooting, 84 passing, 90 dribbling. Hyvä pace, todella hyvä shooting, hyvä passing, hyvä dribbling, siis agility 90, balance 88, reactions, control, dribbling, 90, eli ainakin 90 tässä näkyy paljon. Ja fysikalla on nyt vähän heikomman puolinen, mutta muuten niin tosi kivan näköinen. Ja Extinct 140 koossa, en ihmettele yhtään. Joku Havk voisi olla kyllä ihan kova. 90 pace, 96 shooting, 74 fysikaali, joten aika kivan näköinen, aika kivan näköinen. Ottaisin ton paketista oikein mielellään. Ja sitten meidän viimeinen pelaaja, eli Giovanni Di Lorenzo. Ja on kyllä kivan näköinen lappu tää kyllä, ei siitä kyllä pääse yhtään mihinkään. Shadow Visi kyllä tälläkin on, 95 pace, 91 defending, ja on loistava näköinen laitapakki, ja kyllä, se, kyllä tää vähän haisee siltä, että tää on pakko meikäisenkin tehdä joukkueeseen, mutta joo, tähän hintaan kaikki C SPC, siis musta tuntuu, että kaikille, joilla on tugamit vagane mahdollisesti, niin tää on vähän semmonen SPC, että veikkaan, että tulee näkymään aika monella mutta joo, ei kai tähän videoon mitään muuta. Pahoittelen tuosta mukasta tuossa aikaisemmin, toivottavasti ei haitanut liikaa. Ja menee kyllä taas kuutta kontenttia, eli toivottavasti huomenna. Ja joo, ei kai tähän videoon mitään muuta. Kiitos katsomisesta ja hei hei.